Anssi Ritari. No siitä on kyllä niin pitkä aika, että ei mennä tahtoa oikein muistaakaan, mutta kai se sillä tavalla on, että rikokset vanhenee aina parikymmenen vuoden kuluttua tekohetkestä, niin voi olla jopa, että 90-luvun puolin välissä jossain vaiheessa on käynyt, mutta ihan tuota noin niin vähän jatkuvammin, niin sanotaan, että tämän vuosituhannen alusta. Tämä on hyvä kysymys. Se, tähän menisi varmaan tunti, jos luettelisi kaikki nämä hyvät asiat, minkä vuoksi täällä on tullut pyörittyä, mutta ennen kaikkea varmaan se on kuitenkin se yhteisöllisyys. Urheilun kanssa on ollut koko elämä tekemisissä, niin vapaa-ajalla urheilubaari on aika luontainen suunta ehkä sen jälkeen myöskin. Ja tuota noin, niin henkilökunta, mitä vuosien varrella matsiparissa on ollut, aivan loistavaa, kaikki rakkaita ihmisiä. Sitten täällä pyörii kuitenkin samanhenkisiä ihmisiä muutenkin, niin siinä on nyt aika lailla lyhykäisyydessä. Matsiin liittyy niin paljon tarinoita, mitä itse on saanut kokea, mitä on kuullut. Kaikki ei varmaan ihan julkaisukelpoisia ole, mutta esimerkiksi semmoinen tarina tulee mieleen tuossa aikanaan. En muista, sitä on varmaan 10 vuotta ainakin aikaa, niin oli jääkiekko MM-kisat käynnissä ja Suomen peli oli alkamassa ja täällä ei oikein saatu laitteita siihen kuntoon, että selostusta olisi kuulunut, mutta pelkästään kuva kyllä näkyy. Ja siinä vaiheessa tuli sitten käsky, että nyt ammattiselostaja paikalla, että jos joku haluaa selostusta kuunnella, niin Anssin viereen ja tai ainakin sinne läheisyyteen. Ja näin siinä muistaakseni kävi, että mä ensimmäiset 12 minuuttia Suomen peliä selostelin tuossa omalla paikalla. Mä katsoin, että yhtäkkiä, niin siinähän oli sellainen 30 ihmistä ainakin lähellä tuota kuuntelemassa. Mutta sitten onneksi saatiin äänet myöskin täällä kuuluviin, niin pääsi keskittyä olennaiseen. Ja tarinoita on tietysti monenlaisia, mutta yksi mikä matsiparista niin tulee aika ykkösenä aina mieleen. Meillä oli kanssa ammoisena aikoina, niin meillä oli sunnuntaisin kokoontunut tämmöinen aikuisten miesten iltapäiväkerho. Se on aina jäänyt mieleen. Se kokoontui yleensä kesäisin, oli paljon pesäpalloilijoita siinä mukana. Ja se oli enää sunnuntaina kapakaukas kello 12, niin kerännyttiin tänne. Jotkut ihmiset lähtee kirkon menoihin sunnuntaina kello 12. Me lähdettiin aikuisten miesten iltapäiväkerhoon. Jäseniähän siinä oliko toista kymmentä ja sitten meillä oli vielä leipurina Terhi, joka aina suolasta tai makeaa leipoi meille tänne. Ja se oli sellainen viikon päätös, että käytiin aikuisten miesten iltapäiväkerhossa niin jokainen viikko läpi, mitä se on tapahtunut. Ja meikäläinen oli oikeastaan kuunteluoppilana aina, että mulla ei paljon kerrottavaa ollut, mutta mukava oli kuunnella muiden poikien tarinaa. Anssin paikka, se on varmaan muodostunut aikanaan sellaisesta, että Anssi on aina hakeutunut istumaan siihen Anssin paikalle. Ja sitten siitä on muodostunut aika virallisesti tämmöinen termi, että Anssin paikka. Paljon on ollut remontteja tässä välissä, mutta aina se on jotenkin remontin jälkeen, niin se on tuo tiskin päät, missä se Anssin paikka sijaitsee. Mä haluaisin tähän piinapenkkiin, kyllä mä haluaisin kuulla hyvän ystäväni, entisen Yleisradion Keski-Suomen aluepäällikön Ilkka Pekkalan jutustelua matsibaarista. Ilkan kanssa ollaan pitkään oltu jo ystäviä ja Ilkka välillä oman puolueensa puoluekokousta täällä käy pitämässä, joskin yleensä kyllä itekseen, mutta niin se puoluekokous täällä on, mutta Ilkalla on kyllä niin mahtavia juttuja. Täytyy muistaa, että aika harvassa on vuoden tulokkaat tittelit eläkeläisen. Ja Ilkkahan valittiin viime pikkujoulussa matsin vuoden tulokkaaksi, että eläkeiässä kova saavutus myöskin se. Mä vastaan, että Ilkka Pekkala.